Jes, morjesta. Se on Saharisen Valtteri Justice Theory Orkesterista. Ja seuraavaksi olisi tarkoitus esitellä vähän noita soittokamoja, millä veivaan tässä Justice Theory bändissä. Ja voidaan lähteä eka liikkeelle noista kitaroista. Mulla on tosiaan 4 kappaletta näitä LTD EC-mallin kitaroita. Hommannut itse asiassa nämä kaikki, eli tässä on 2 kappaletta niistä 4, mitä multa löytyy, niin on hommannut nämä 2020 vuoden aikana kaikki. Ja on tykännyt tosta Les Paulin mallista, sopii itselle hyvin, kun pääasiassa soitan komppikitaraa meidän bändissä, niin ei tarvitse shreddaus- ja tilupuolta niin paljon, niin tämmönen Les Paul-malli sopii oikein hyvin meikäläisen tarpeisiin. Tässä on mulla pääkitara tällä hetkellä toi Willie Adleri, Lamb of Godin kitaristi Signature-malli. Ja itse asiassa 3 näistä 4 kitarasta niin mulla on nämä Fishmanin Fluence humbucker-mikit ja noista on kyllä tykännyt tosi paljon. Itse luonnehtisin noita vähän niinku EMG-mikeiksi, jotka on pikkusen kuumemmat ja vähän enemmän vielä erottelee sitä soundia. Ja näissä on sitten semmonen ominaisuus vielä kaikissa, että tosta kun nostaa kytkimen ylös, niin muuttuu passiivi voicing päälle, eli pikkusen pehmeämpi. Se on passiivi humbuckeri-soundi, ja sitten kun painaa napi alas, niin saa aktiivi sitä EMG-soundia ulos. Niin vaihtelen joissain biiseissä vähän aina sen mukaan, mikä biisiin sopii. No sit mulla on tää LTD EC256, vähän ehkä tämmönen niin sanottu low-tier-malli, mutta tosi hyvä hintalaatusuhteeltaan, ja tässä on ESP ihan normaali ESP Design humbucker-mikit, mitä on sitten en ole lähtenyt vaihtamaan, kun sen verran hyvin on toiminut noillakin, mutta ehkä jossain vaiheessa sitten niin voisi Fishmaniin vaihtaa myös tuohonkin. Siinäpä oikeastaan kitaraosasto. Sitten voitaisiin mennä tuohon vahvaripuolelle, eli alkuun mulla oli tommonen Marshallin JVM 410 sarjan nuppi ja siihen se 1960 kaappi. Alkoi moottorisaha-soundi jossain vaiheessa vähän ärsyttää. Halusin vähän tämmöstä modernimpaa jenkkisoundia, niin sitten löytyi DLX-musiikista PV6505 kohtuu edulliseen hintaan ja se lähti sitten tilaukseen. Ja nyt se on tässä 4 vuotta, 5 vuotta ollut itsellä käytössä. Ja aivan järjettömän hyvä nuppi, niin kuin maailmalla yleisestikin tietää. Ja tää on Justice Theory hommissa hoitanut kyllä hommansa erittäin hyvin. Siinä näkee vähän asetuksia, mitä mulla on, eli käytän rytmikanavaa cleani soundeille ja sitten lead-kanavaa rytmeille ja solo soundeille. Kaappina sitten mulla on tämmönen Englin 4x12, jossa on V60 elementit. Ja tässä oli tarkoituksena se, että hommattiin Tanelin meidän toisen kitaristin kanssa samanlaiset kaapit, että saadaan pikkusen sitä samaa soundia niiden kaappien läpi, vaikka eri nupeilla soitetaankin. Tanella on tuo Engli Savage-nuppi, saa kertoa siitä sitten enemmän. Siinä oikeastaan lyhkäisesti vahvaripuolesta. Sitten voitaisiin mennä lopuksi tuohon mun pedaalilautaan, mikä onkin uusin lisäys tähän meikäläisen repertuaariin. Ja täällä on tämä uusin pedaali, eli toi Bossi MS3, mikä on oikeastaan ydin tässä mun soundissa. Ja on luonut tänne 4 presettiä, eli komppikanava, millä vetää suuri osa biiseistä. Sitten soolossa tulee pikkusen tuommoista muljua sinne lisää, boostikanava ja sitten ihan cleani. Ja mikä tässä pedaalissa on hyvää, niin tällä pystyy vaihtamaan tosiaan näitä loopissa olevia pedaaleita. Ja sen lisäksi sitten pystyy vaihtamaan tätä vahvistimekanavaa. Eli jos tonne kuvailet, niin täältä kun painaa komppikanavan, niin se vaihtaa suoraan TRS-kaapelia pitkin myös ton kanavan. Niin kun meikäläisen pitää laulun ja yleisön viihdyttämisen lisäksi vielä näitä kanavia vaihella, niin helpottaa tosi paljon livenä ja reeneissäkin sitä operointia. No sitten itse näistä pedaaleista lopuksi, niin mullahan ketju menee siten, että kaapeli tai lähetin tulee tuohon polytuneen. Helkkari hyvä viritin. Mulla on itse asiassa tämmönen polytune 2, hommasin tämän 3 nyt sitten vielä tuohon pedaalilautaan kiinni. Sieltä
soundi kulkeutuu sitten tuohon TS Electronicin Sentry Noise Gateen. Aikaisemmin käytin Bossin Noise Suppressoria, mutta se meni rikki, rupesi pitää kaikennäköistä pörinää ja pärinää, niin päädyin sitten hankkimaan ton ja hoitanut asian kyllä hyvin. Sitten tässä Bossin loopissa, mulla on ensimmäisessä loopissa tuo MXR Phase 90, legendaarinen phaseri, sillä saa kivaa muljua soundeihin. Sitten Tube Screameri, mutta tuo minimalli, siitä erittäin hyvin saa vähän semmoista leikkaavampaa soundia sitten tarvittaessa irti. Ja sitten mulla on tossa viimeisessä loopissa toi Bossin Super Chorus, millä saa pikkusen sitä levennettyä sitä soundia. Siinäpä oikeastaan toi meikäläisen pedaalilauta, että tämmönen melko simppeli, mutta kuitenkin vähän jotain efektin tynkää, ettei ihan pelkällä särösoundilla mennä. Plektroina käyttelen vähän kaikenlaisia, mulla ei ole mitään yhtä tiettyä. Tossa on nyt otanta. Siellä on Dunlopin Jats 3, tätä pikkumallia, ja nimenomaan punainen. Tykkään siitä. Ja sitten nyt uusimpana tämmönen Dunlopin Flow-sarjan 88 millinen. Pikkusen terävä, mutta sitten löytyy myös leveitä kantta, niin saa komppisoundit irtoamaan hyvin kitarista. Siinäpä oikeastaan meikäläisen setti ja nähdään keikolla. Justice Theorista. Otetaan vähän katsoa tätä meikäläisen setupia ja lähdetään aluksi meikäläisen keihästä liikkeelle ja katsotaan sitten mitä piuhan toisesta päästä löytyy. Eli nyt on viimeisimmät vuodet soittanut LTD F415. Olen tosi paljon tykännyt kyseisestä bassosta. Siellä on aktiivimikit, tuo mun mielestä soundiin semmoista hyvää louhintaa ja semmoista krispiyttä, mistä mä tykkään. Kielinä on pitänyt vähän semmoista hybridisettiä, että mulla on siinä Ernien niin kuin normisetti tolle nelikieliselle, että siinä on 45-105 ja sitten mulla on erikseen paksuin B on sitten toi 145, että se B löytyy sieltä sitten kunnolla. Ja on todennut sen tosi hyvin toimivaksi. No sitten tosissaan piuhan toisesta päästä, niin sieltä löytyisi Hartgen settiä. Siellä on Hartgen LH1000 nuppi ja sitten Hartgen Hive Drive kaappi. Ja tää on kanssa sellainen, tää nuppi on sellainen hybridimalli, että siinä on pari etuasteputkea, mutta sitten loput on niinku transistorimeininkiä, että ei ole ihan täys transistori, mutta ei ihan täys putkikaan, mutta mökää riittää 1000 wattinen. Se, että reenit pidetään volume max 2, keikat pidetään 5, ei ole ikinä käynyt 10, eli vauhtia riittää. Sitten Command Stationi. Se on vaatimaton, mutta oikein hyvä. Vähän polytunee siitä viritintä, pysyy keppi vireessä. Sitten overdrivea. Pidetään särö maltillisena, että tästä haetaan vaan sellaista niinku, nimenomaan sitä krispiä louhintasoundia. Ja sitten pikkusen erilaisena lähestymistapana on ottanut Bossin koruksen ja se on luupattu suoraan kiertää tonne nupin sisälle ja siitä ei tule sitä koruksen perus vouausääntä, vaan sitä on niinku hakenut, että se leventää tota bassosoundia. Ja tällä setupilla sujuu aika lailla keikat kuin keikat.
morjesta, eli Liukkosen Juuso tässä. Soitan rumpuja Justice Theory-nimisessä yhtyeessä ja voitais vähän vilkaista nyt mitä mulla täällä on. Tämmönen kioski, eli tämmönen oikein kaunis valkoinen Yamaha Stake Custom rumpusetti. Se on mulla ollut semmonen vähän vajaa 10 vuotta itse asiassa nyt käytössä. Meikäläisen tarpeisiin ihan pätevä setti, hyvä hintalaatusuhde ja on ollut ihan tyytyväinen siihen. On näitäkin on useamman vuoden kyllä käyttänyt tämmösiä Evanssi Blackrume kalvoja, että nämä toimii ihan hyvin tässä tämmöisessä raskaammassa jynkyssä, että tavallaan sointi ei ole hirveän pitkä, mutta sitäkin jykevämpi. Tykkään paiskoa melko lujaa näitä rumpuja, niin sitten se on kiva, että se on semmoinen jämäkkä sointi siinä. Ja sitten mä muutama vuosi sitten, olisinko 3 vuotta sitten ostanut uuden virvelin tämmösen Taman Soundlab-projektin. Ja tää on tämmönen helvetin iso möhkäle. En muista tarkalleen paljon on syvyyttä, mutta paljon. Ja siitä lähtee ihan iso ääni. Oon tykännyt. Se toimii kans ihan oikein hyvin tämmöisessä meidän tyylisessä metallin melskeessä. Ja ihan perinteinen 3 tomia setappi. Olisiko ollut 10, 12, 16 muistaakseni tomien koot ja 14 tuumainen on tosiaan tää virppa. Vasari oliks se nyt 22-ko? Varmaan hyvin tiedän omista kamppeista, mutta joo, se taisi olla 22. Ja sit pelteenä ollut kans useamman vuoden nyt tää sama paisteen PST-8-sarja. Nämä on kaikki pellit sitä sarjaa, että on paistetta oikeastaan käyttänyt kans varmaan yli 10 vuotta. Että nämä toimii meikäläisen käyttöön oikein hyvin. Että osa on niinku medium-sarjaa ja osa sitten rock. Tätä on ollut niinku kaikki muut itse asiassa medium ja tää splash on rock. Ja joo. Ja sitten on tietysti tuplapedaalit. Saa vähän enemmän bassorumpua ja nopeampaa. Tällä hetkellä Iron Cobrat Tamalta käytössä. Mä pitkään soitin semmoisilla vanhoilla Pearlin tuplilla. Ajattelin kokeilla jotain muuta vaihteeksi, niin noi on toiminut ihan jees meikäläisen soitossa, että ei mitään niinku supernopeeta meidän biiseissä tuu, mutta semmoista niinku, haluan semmoista jykevää ja tasaista tuntumaa, niin noilla mä oon saanut semmoisen kyllä ihan hyvin itselleni aseteltua ja kapuloita aina vähän vaihtelee kausta ja mitä mä käytän. Nyt mulla on itse asiassa ollut tämmöistä niinku Taman Traditional 5A jonkun aikaa käytössä, mutta aina vähän monesti on Valvexia, Promarkia, mitä ikinä. 5A on kuitenkin se tavallaan paksuus ja koko luokka, mitä tykkään käyttää. Ja tässäpä se niinku yksinkertaisuudessaan on, että hyvinkin tämmönen perinteinen setappi. Ei hirveästi mitään ylimääräistä, mutta kuitenkin kaikki tarpeellinen.
No niin, terve. Eli Taneli Justice Theorysta ja kalustoesittelyä vähän ja lähdetään liikkeelle kitaroista. Eli täällä olisi ensimmäisenä LTD M-tonnista Deluxe Edition. Suhteellisen vanha kitara, varmaan 10 vuotta sitten ostettu, tai itse asiassa varmaan ylikin 13 vuotta sitten ostettu. EMG-mikkejä, Floyd Rose tallaa. Ihan tommonen perussetti, siinä ei mitään ihmeellisyyksiä. Tuolla tulee niinku pääasiassa soitettua suuri osa biiseistä. On vähän niinku pääkitarana toimii ja sitten toisena kitaran täältä löytyy Jacksoni, tämmönen vähän halvempi malli. Tääkin on aika vanha jo, en muista tarkalleen milloin ostettu, mutta lähempänä 10 vuotta on tästäkin. Ja tää on EP-vires, tällä vedetään sitten meidän vähän vanhempaa tuotantoa. Siinäkään ei mitään ihmeellisyyksiä oo. Sitten seuraavana löytyy Line 6 Pod Go'ta. Elikkä siellä löytyy tommonen keikka-asetus, mikä on sinne itse tehty, ja siitä löytyy sit muutama eri juttu, elikkä rytmiosio löytyy tuosta ensimmäisenä, siellä on vähän tai oikeastaan tässä rytmiosiossa ei oo mitään pedaaleita pistettä, tää menee ihan suoraan niinku tämmösenä vahvariin. Eli se on ihan niinku vahvarin oma soundi tossa. Sitten seuraavana löytyy liidikanava. Sinne on pistetty sit pikkasen säröä, tube-screameria ja sit löytyy pikkasen tuommoista delay, mod kautta chorus echo sieltä. Saa pikkasen leveämpää soundia sit noihin liidikohtiin ja sit löytyy vielä erikseen tommonen soolo-asetus sit noihin tavallaan semmoisiin perinteisempiin tilulilu-sooloihin. Siinä on sitten säröä vaan aika paljon ja vähän leveliä nostettu. Tulee paremmin läpi. Tää on aika simppeli setuppi siinä. Ja sitten löytyy samaa sarjaa oleva tai merkkiä oleva lähetinsysteemi, eli Laisiksi Relay G30 vastaanotin ja sitten siihen yhteen sopiva lähetin. Niillä tulee keikat vedettyä. Sitten viimeisenä vielä löytyy varsinainen vahvistin, eli Engli Sauvaken 120 Mark 2. Se tuli tuossa 5 vuotta sitten hommattua. Itse on kyllä tykännyt paljon siitä. Se on semmoinen aika jämäkkä ja modernin soundi. Niin sopii ainakin itselle aika hyvin. Ja asetuksia löytyy vaikka millä mitalla, jos niitä tykkää räplätä. Ja sitten kaappina on samaa sarjaa Englin kaappi, eli sama kaappi, mikä tuolla Valterilla on myös. Semmosta.